Terve! Tällä kertaa tehtaillaan tämmönen 50-luvun tyylinen kauhuleffajuliste. Ja tuossa on linkit joka kuvaan tuossa alhaalla, jos sä haluat käyttää samoja kuvia, mutta lähdetään katsomaan, miten tää tapahtuu. Okei, eli sama homma kuin viimeksi, eli useampi kuva. Meillä on tässä tämä nainen, sitten on tämä zombi ja sitten on 2 taustakuvaa, jotka ikään kuin sulautuu yhteen. Ja ihan ensimmäisenähän me tehdään uusi dokumentti. Ei oteta transparenttia taustaa 1200 kertaa 1800, eli sama mikä oli viimeksikin, ja pannaan siihen 72, riittää aivan hyvin ja ok. Ja sitten lähdetään tuomaan tämä nainen, Command C ja täällä Command V. Ja sitten painan V-nappia, V niin kuin Ville, että saadaan liikutettua tätä. Tuodaan tämä suurin piirtein tähän. Se on siinä ihan hyvä. Ja sitten tuo maski, eli mennään tähän Japanin lipun näköiseen ikonin kohdalle ja klikataan siinä, valkataan tuo maski, painetaan nappia G niin kuin Gabriel, että saadaan tämä gradienttityökalu, vaihtaan tähän tyypiksi lineaarinen ja sitten vetästään pauttiarallaa tästä näin tänne ja tämä pää laitetaan mustaksi. Ei kun just tämä pää, anteeksi. Meni pasmat sekaisin. Tämä pää valkoiseksi. Näin. No niin, nyt joo. Minun moka. No näitä sattuu. Aina roiskuu kun rapaattaa. Okei, ja nyt kun se on sitten siinä, niin sitten tuo ne taustat tähän. Eli tehdään vähän käänteisessä järjestyksessä tämä, mutta näin. Tuon tämä vihreä tausta ensin, eli Command C ja Command V. Mutta nyt kun se on täällä päällimmäisenä, niin meidän pitää raata se tänne alas. Näin, että se on täällä taustalla. Seuraavaksi tuottaa sitten tämä ruskia tietenkin. Command C ja Command V. Okei, se meni tänne päälle ja tästä vaihdetaan sitten blend modea, soft light. Okei, ja sitten meidän pitää tuoda tämä zombi tähän näin ja tää pitää leikata tästä taustasta nyt irti. Okei, ja nyt kun se on irti, me voidaan kopioida tämä, eli Command C ja tuon se sitten tänne ja Command V tähän päällimmäiseksi ja sitten painetaan. Meillä on tämä liikutustyökalu valittuna. Zoomataan pikkusen ulospäin. Näin altti pohjaan ja mä täältä kulmasta, kulmasta vähän kurtistan sitä. Näin. Tässä on vaan semmonen, tää ei oikein natsaa nyt tämän kuvan kanssa, kun tää katsoo tänne oikealle päin. Sen pitäisi katsoa enemmän tänne vasemmalle, eli tehdään semmoinen homma, eli mä painan hiiren väärää nappia tässä ja transformia flip horizontal. Näin. Nyt se on parempi. Ja nyt kun se on tämmöisenä, meidän pitää saada se enemmän sulautettua tähän taustaan, eli palkataan tuo, pannaan siihen maski, eli tuo Japanin lipun näköinen juttu, valitaan tuo maski, painetaan G niin kuin Gabriel nappi, että saadaan tämä gradientti ja pannaan tyypiksi tämä elliptinen jutska, niin saadaan sitten se haara tähän
haarajutskat tähän näin. Ja sitten muistetaan tämä pää laittaa mustaksi. Ja saadaan tälleen läpinäkyväksi sitä. Näin. Me voidaan vielä pikkusen laittaa isommaksi tätä. Otetaan V-työkalu ja pannaan ihan pikkiriikkesi isommaksi ja liikutetaan tähän näin. No, nyt on hyvä. Ja sitten, että me saataisiin tästä kokonainen kerros, niin valitaan tämä, painetaan hiiren väärää ja rasteroi. Näin. Ja nyt, että saadaan tähän sitten vähän lisää efektiä vielä, niin tuplataan tämä, eli Command J, J niin kuin Jaakko, ja tähän ylempään kerrokseen sitten lisätään valo. Eli otetaan filterit ja valotusta. Ja tämä vaihdetaan spotista direktionaaliseksi valoksi. Ja sitten, että saadaan mäpä zoomaan, niin näette. Zoomaan vähän tänne sisään. Vaan tämmöstä tekstuuria. Kattokaa tätä valkoista ihua tässä. Ja mitä enemmän mä sitä tekstuuria laitan, niin sitä enemmän saadaan tämmöstä rakeisuutta siihen. Ja mä voisin laittaa jonkun 2 pikseliä, panna 2, mä haluan 2, tasan 2. Justiin 2 on oltava 2. Noin, nyt on hyvä. Pannaan tämä loistokkuus, niin pannaan saadaan tuollaista lisää kalpeutta ja katsotaan. Ambienttia ei hirveästi, ei oikeastaan ollenkaan tarvi lisätä. Näin, okei. Okay. Apply. Ja sitten Command 0, että päästään takaisin tuohon perusnäkymään. Ja tähän alempaan sitten tehdään semmonen homma, että tähän otetaan loiste tämmönen, no niin, se olikin tässä jo outer glow. Ja tähän pannaan radiusta sitten sillä, että sitä riittää. Intensiteettiä ei vissiin. Pantasko se kiittää sille. Minä veikkaan, että tuon verran on ihan nokko. Näin. Ja siihen lisätään vielä sitten blurriä. Gaussian blurriä. Olisiko siinä? Tuo pitää vielä säätää vähän tuo. Näin. Okei. Okay. Eiköhän se ole ihan hyvä. Ja sitten ihan semmonen viimeinen silaus ja piste iin päälle, niin tämän päälle lisätään tyhjä pikselikerros. Ja siihen otetaan sitten gradientti, eli painetaan nappia G, otetaan lineaarinen ja väreiksi laitetaan tänne päähän laitetaan oikein tämmönen tumman sininen. Se on ihan hyvä. Sitten tähän päähän laitetaan väriksi laitetaan vaalean sininen. Joku tämmönen näin. Se on nyt hyvä. Ja sitten vaihdetaan vielä, koska sehän nyt blokkaa koko tuo homman, niin laitetaan soft light. Me voidaan vielä pikkusen entrata tuota väriä. Ja sitten vielä otetaan kurvikäsittely. Mä haluan vielä enemmän ja enemmän sinistä tähän, niin saadaan sitten semmonen oikein 50-luvun, eli Command M ja sitten mennään tänne sinikanavalle.
Ja nostetaan sinisiä. Okei. Ja että me saadaan vielä enemmän upotettua tämä kaveri tänne taustalle, niin me voidaan tehdä sillain, että pannaan tuosta puotetaan opacity tuonne paattiarallaan 50% ja samoin tehdään tälle. Mutta tästä ei puoteta niin rankasti. Puotetaan johonkin 6-5. Okei. Ja sitten me voidaan pikkusen laittaa vielä tummemmaksi tätä. Eli klikataan uudestaan tätä kurvit työkalua. Nyt otetaan tämä master-raita tästä ja vetää tummemmaksi. Näin. Okei. Ja tähän nyt voidaan sitten laittaa tekstiä. Pitäisikö laittaa oikein semmonen 50-luvun semmonen, laitetaan semmonen 50-luvun vanha juttu. Tommonen noin ehdottomasti ja siihen vaihdetaan vielä väriä. Laitetaan se oikein tuolle punaiseksi ja sitten kuskataan se tuolle noin. Okei, jes. Nyt alkaa näyttää hyvältä. Sitten pannaan tuo kuskataan tuonne näin ja tähän voidaan laittaa semmonen, no ei, kyllä sen pitää olla tässä keskellä tähän näin. Siinä se on hyvä. Siinä meillä on nyt semmonen 50-luvun semmonen mainosta, vähän semmonen retro. Tietenkin tähän voisi laittaa vielä vähän kohinaa päälle ja laittaa jonkun semmoisen karkeamman kerroksen, että saisi niin kuin ihan viimeisen päälle, jos tää haluaisi. Ja näin teksteihin voisi laittaa vielä vähän hohtua lisää, eli jos haluttaisiin niin efeksi tuosta ja siihen outer glow ja se on siinä. Näin, mutta eipä tässä mitään ihmeempiä sen kummempia, kun me katsellaan seuraavassa videossa ja se on siihen asti moro.